Terve! Juomatestissä täällä olisi Edin Red Berry energiajuoma. Sran Berry et Lincoln Berry, eli se on niin karpalo ja Lincoln Berry, eikö se on sitten puolukka. Sieltä juotetaan auki. Hyvin kyllä marjaisa tuoksahtus. Mitä minun kokeeni pitoinen energiajuoma? No niin, no maitetaan. Oi. Digipäs. Hyvä. Tämähän on oikeinkin maukasta. Ei ole kyllä yhtään semmoinen perinteinen energiajuomainen, vaan hyvin tällainen hemmarjaitan limpparimainen. Minun makunystyräni tykkää kyllä tästä nyt. Oi. Tekipäs se. Hyp. Minä annan tälle arvosanaksi 4,5/5. Oikein miellyttävä maku oli. Noin. Hyvät päivät kaikille. Morjes.